hyvää joulua. Löysin telkkarin tuolta ja päästään mekin kahtoon uutisia. Pitäisikö sinä laittaa päälle tuosta napista? Ai jaa. Oot sä kapsissa? Joo. Joo, ei mulla vastata osa tällä kertaa niitä kunnon makkaroita. Joo, kyllähän sä tietysti mä tykkään. Joo, ne on helvetin hyviä makkaroita. Joo, otan. Erkki, kamera käy. Erkki. Ota. Älä vittu sano mua Erkiksi. Hyvä. Joulua. Pakkasta on 40 astetta ja joulutulla kolkuttaa ja tontut kurkkii ikkunoista. Tontusta kertoo enemmän House and Bows. Olemme nyt täällä Suomen kylmimmässä tunturissa haastattelemassa herra tonttua. No niin. Tonttu. Miksi te olette niin aggressiivisia? Me raadetaan siellä korvatunturilla. Euron tuntipalkalla 247. Kun se läski lappaa muorin puuroa lautaselle, että kyllä suokin vituuttas. Tonttu, onko mitään tehtävissä? Ei. Näin täällä Suomen tunturissa takaisin studioon. Peki. Väärä kamera. Onks se toi? Joo. Ympäri Suomea liikkuu siis vaarallisia, hyvin aggressiivisia tappajatonttuja, joten suosittelemme lukitsemaan ovet ja pitämään verhot kiinni. Rauhallista joulua teille. Käy laittaa ovilukko. Laitapa ne verhot. Tiedätkö, mikä tonttu ja tirkistely? Mikä se oli? Tonttu. No mutta kuka siellä koputtelee? Älä! Sä et tiedä, minkälaista on ollut tonttu. Raataa siellä niinku orja. Saanko mä tulla sisään? Tuu sisään. Istu siihen.